saanut sinut lähtemään blues-kadulle tunnelmiin? No kuule, kun mä kävin tuolla on turkulainen levykauppias tuolla jossain, ja hän kertoi, että Järvenpäässä on blues-festarit nyt alkaa, ja hän kertoi, että hän on täällä, niin minä ajattelin, että minäkin myöskin tuun tietenkin tänne sitten katsoa, että mitä täällä on. Ja täällä on tämmöinen levytori, ja tässä on paikallinen kuuluisuus, asuu Järvenpäässä, myy omia levyjään ja äitinsä levyjään, vissiin kaikkien levyt hän myy. Oliko näin? Ihanaa. Ymmärsinkö oikein tuo eka kerta puisto? Ihan mun eka kerta. Mä olen kuullut tästä kyllä, mutta aikataulullisesti ei ole koskaan oikein sopinut. Nyt päätin tulla. Miltäs tämä neitsyt-matka näyttää? Upea. Ensi kerta on aina paras kerta. Kyllähän te sen tiedätte. Kyllä me se tiedetään. Tuutko lauantaina pääkonserttiin? Vähän harkinnassa vielä, että mulla on toi kaveri, että pääseekö hän tulemaan. Jos hän pääsee, niin sitten tullaan myöskin porukalla. Ihan mahtavaa. Kiitoksia. Nähdään. Kiitoksia. Hei. Mukaan sitten blues. No tuli, kyllä. Sen jälkeen joka vuosi. Ootte käynyt perheen kanssa? Kyllä ollaan käyty. Kuuluuko piknik-eväät teidän varustuksenne? Joo, kuuluu totta kai. Ootteko tänä vuonna tulossa? No just tuossa mietin, että saattaa kallistua, että tulen. Loistavaa, oikein hyviä blueseja. Kiitos samoin. Onko jotakin erityistä puistoblues-perinnettä sinulla? No tässähän se on päällä, eli 15. kesä minun laskujen mukaan menossa, kun on järkkärinä täällä ollut siis kadulla. Ootko ihan joka päivä? Joka päivä, aamusta iltaan. Mikä sai aikoinaan lähtemään mukaan talkoojengiin? Kaveri pyysi ja tuli ensin ihan normaali rivijärkkäriksi ja sitten tätä chefi-hommaa, esimieshommaa on sitten tehty 10 vuotta tästä. Ja talkoo purkkaa, mulla on 20 kaveria tässä, pyöritetään tätä kadun järjestyksen valvontaa. Turvallista täällä tuntuu olevan. Mikä sinun mielestäsi on paras blues-fiilis, mikä voi tällä kadulla olla? No kyllä se on tämä tunnelma, mikä täällä on aina ollut ja vähän me sitä yritetään sitten itsekin luoda tänne. Että ei, niin kuin sanotaan, vaikka me ollaan järjestysmiehiä, niin me pidetään yllä myöskin sitä fiilistä täällä. Se on ihanaa. Kiitos ja oikein hyviä blueseja. Kuin myös sinulle. Heippa rallaa, täällähän näkyy muusikoita täällä blues-kadulla. Onko sulla mielessä jotain erityistä puistoblues-muistoa? No kyllä tulee mieleen. Se oli vuonna 2006, kun mä olin ensimmäistä kertaa soittamassa puistobluesissa. Mä olin silloin 17-vuotias. Mä olin soittamassa tuossa katulla Kakara Bluesissa, olin soittamassa lastenmusiikkia. Ja sinä kesänä oli Procol Harum pääkonsertissa. Sen mä muistan, se on erittäin hyvin mieleen jäänyt muisto. Aiotko tänä vuonna mennä pääkonserttiin? Aion, mutta pitää lähteä sieltä vähän aikaisin pois, mutta toivottavasti ehdin näkemään J. Karalaisen livenä. Sitä toivomme ja siellä nähdään. Siellä nähdään.